Oikein lämpimästi tervetuloa mukaan seuraamaan niin siellä kotikatsomoissa kuin täällä paikan päälläkin Matti Ahteen muistosymposiumia. Poliitikko, ministeri, puhemies, lukemattomien luottamustehtävien hoitaja, sähkömies, urheilumaailman moniottelija, isoveli, puoliso, isä. Tätä kaikkea ja paljon muuta oli Matti Ahde. Joulun alla vuonna 2019, puolisentoista vuotta sitten, tuli Matti Ahteen aika lähteä. Hän kuoli kotonaan 73 vuoden iässä. Tänään saamme kunnioittaa hänen muistoaan tässä Oulun kaupungin järjestämässä muistosymposiumissa. Ahteen perintö niin Oululle kuin koko Suomelle ja kansainvälisestikin on aivan valtavan suuri. Uskon, että tämä tilaisuus valottaa monipuolisesti ja hyvin lämpimällä tavalla Matti Ahteen persoonaa, elämää ja elämäntyötä myös niille, jotka eivät häntä henkilökohtaisesti saaneet tuntea. Kuulimme äsken Oulu-sinfonian jousikvintetin esittämänä Jean Sibeliuksen Andante Festivon. Musiikkia ja muistojen ilotulitusta on luvassa läpi tämän tilaisuuden, kuten se Matti Ahteen suuren musiikin ystävän muistojuhlalle oikein hyvin sopii. Minun nimeni on Anu-Maija Kärjä ja minulla on suuri kunnia toimia tämän muistosymposiumin juontajana. Ja ilo ja kunnia minulla on antaa nyt tilaisuuden avauspuheenvuoro Oulun kaupunginvaltuuston puheenjohtaja Juha Hänniselle. Olkaa hyvä. Arvoisa Hilkka Ahde, rouva ministeri, hyvät kutsuvieraat, ystävät, tämä Matti Ahteen nimeä kantava symposium piti järjestää viime vuoden huhtikuussa. Suunnittelimme sen yhteyteen myös kansalaisjuhlaa Madetojan salille. Nyt elämme poikkeuksellisissa olosuhteissa ja muistelemme Mattia ja hänen työtään verkkoyhteyksin. Matti Ahde oli näkyvä pohjoissuomalainen maamme politiikassa. Hän toimi ministerinä kahteen otteeseen. Matti Ahde oli perustamassa ympäristöministeriötä sisäministerinä ja toimi sitten myöhemmin ympäristöministerinä. Matin poliittisen elämän luonteesta on todettava, että hän arvosti eduskuntaa erityisen tärkeänä ja korkeimpana instituutiona. Hän oli sielultaan parlamentaarikko. Matti Ahteelle on myönnetty Oulun mitalli vuonna 1988 hänen toimiessaan eduskunnan puhemiehenä. Oulumitalli on kaupungin korkein tunnustus. Matti oli vahvasti Oulun mies. Hän ponnisti valtakunnan politiikkaan ja sen ykköskaartiin vaatimattomista oloista kellosta ja oli näin myös hyvinvointi-Suomen historian henkilöitymä omalla tavallaan. Luonteeltaan Matti oli sovintoihminen. Hän pyrki yhteisymmärrykseen. Matti esimerkiksi siteerasi Nivalan kirkossa kansalaissodan päättymisen 100-vuotisjuhlassa entistä presidenttiä Kyösti Kalliota näin. Ei ole olemassa punaisia eikä valkoisia, on vain isänmaata rakastavia suomalaisia. Sovinnollista asennetta tarvittiin sotien jälkeen henkisten rintamalinjojen häivyttämiseen. Tätä samaa asennetta tarvitsemme juuri nyt. Erityisesti tänä päivänä tarvitsemme Matti Ahteen kaltaista asennoitumista,
erilaisissa poliittisissa leireissä ja keskusteluissa. Matti Ahde oli oululainen, pohjoissuomalainen sielultaan, joka paneutui alueemme kulttuuriin, liikuntaan ja urheiluun. Hän ymmärsi, että ne ovat sen laatuista pääomaa, jotka kuuluvat kaikille ihmisille lähtökohtiin katsomatta. Kulttuurin saralla Martti oli vahvasti oopperaihmisiä. Ystävystyin Matin kanssa työväen urheiluliikkeessä ja kun osallistuin Los Angelesin olympialaisten nyrkkeilykisoihin, Matti kannusti katsomossa. Hän myös luonteeltaan uskollisena yhdisti työväen urheiluliikettä. Tämän Matti Ahteen muistosymbolin tarkoitus on kantaa muistoissamme ihmistä, joka on yksi Suomen historian merkittävimpiä oululaisia. Samalla haluamme täältä Pohjois-Suomesta käsiin edistää hänen henkistä sovinnollisuuttansa ja yhteisymmärryksen maanläheistä perintöään. Jotta Matti Ahteen perintö eläisi vahvasti kaupunkikuvassamme myös tulevaisuudessa, on kaupunki päättänyt nimetä aukion hänen mukaansa. Matti Ahteen aukio sijoittuu Kuusisaareen nykyisen tapahtuman puiston alueelle. Näemme nyt karttakuvan aukion sijainnista. Oulujoen suistoalueen saarten kehittämiseksi järjestettiin 1940-luvulla arkkitehtikilpailu, jonka voitti Alvar Aalto. Suunnitelmassa Kuusisaari osoitettiin kansanpuistoksi. Kuusisaaressa yhdistyvät Matin elämän keskeiset arvot, kansanvallan kunnioitus, liikunta ja urheilu, kulttuuri ja jokiluonnon ainutlaatuisuus. Paikkana Kuusisaari on yksi Oulun helmistä. Maisemaltaan Kuusisaari kuuluu arvokkaaseen Oulujoen suistoalueeseen, joka on listattu valtakunnallisesti merkittäväksi rakennetuksi kulttuuriympäristöksi. Lopuksi kerron viimeisestä puhelinkeskustelusta Matin kanssa vuonna 2019 joulukuussa. Hain häneltä suositusta neuvoksen nimen ja arvon myöntämiseksi eräälle Oulun seudun työväen urheiluliikkeen pitkäaikaiselle vaikuttajalle. Matti sanoi silloin, että jos tulet tällä viikolla, niin laitan puollon hakemukseen. Mutta ensi viikosta en enää tiedä. Matti tiesi, puhuimme Matin kanssa syvällisiä ja erityisesti minulla jäi puhelusta mieleen Matin lause. Toivon, että viimeisellä matkalla muistetaan, että siinä menee elämäänsä tyytyväinen, kiitollinen ja onnellinen mies. Kun olin Mattia saattamassa viimeisellä matkalla, muistin hyvin, siinä menee elämäänsä tyytyväinen, kiitollinen ja onnellinen mies. Matin lähtö ajasta ikuisuuteen oli Matin näköinen, juuri sellainen kuin Matti sen halusi olevan. Näillä sanoilla avaan tämän Matti Ahteen muistosymposion. Lämmin kiitos, Juha Hänninen. Aivan pieni tovi ja Oulu-sinfonian Puhallin kvintetti
esittää Oskar Merikannon Valse Lenten ja Jean Sibeliuksen teoksen Kuusi. Thank you.
näin upeasti soi täällä lääninhallitustalon valkoisessa salissa Oulu-sinfonian Puhallin kvintetti. Mä kuulin myös, että tätä salia kutsutaan musiikkisaliksi. Sopii hyvin. Matti Ahteen lapsuusvuosiin ei tämän salin kaltainen loisto kuulunut. Hän kasvoi hyvin niukoissa ja vaatimattomissa olosuhteissa sisarussarjansa vanhimpana. Kerrotaan, että hänen kotonaan oli pulaa kaikesta muusta, mutta ei kodin lämmöstä. Lämpimästi tervetulleeksi juhlapuhujaksi toivotan nyt tähän muistosymposiumiin ympäristö- ja ilmastoministeri Krista Mikkosen. Olkaa hyvä. Arvoisa rouva Hilkka Ahde, hyvät Matti Ahteen muistosymposiumin osallistujat. Tänään täällä Matti Ahteen kotiseudulla hänen ansiokasta uransa juhliessamme ja muistellessamme voimme tuntea historian havinaa. Matti Ahde piti nimittäin ensimmäisen julkisen puheensa ympäristöministerinä Oulaisten kunnantalolla. Tämä tapahtui jo ennen kuin ympäristöministeriö organisaationa oli muodostettu ja alkanut toimia osana valtioneuvoston ministeriöperhettä. Tilaisuus, jossa Matti Ahde tämän historiallisen ensiesiintymisensä teki, oli järjestyksessään ensimmäinen ja yhä ainoaksi jäänyt pohjoismainen kansallispuistoseminaari. Tässä vaiheessa tuore ympäristöministeri ei vielä aavistanut, mitä kaikkea hän oli saavuttava edessä olevana ympäristöministeri kautenaan. Matti Ahteen ura politiikassa oli pitkä ja merkittävä. Hän toimi kansanedustajana useita vuosikymmeniä, ministerinä yhteensä 5 vuotta sekä eduskunnan puhemiehenä 3 vuotta. Jäljet Ahteen työstä näkyvät yhteiskunnassamme vahvasti edelleen. Olen itse siitä elävä esimerkki toimiessani Suomen 13. ympäristöministerinä. Matti Ahde on itse nimennyt ympäristöministeriön perustamisen vuonna 1983 yhdeksi merkittävimmistä saavutuksistaan. Ministeriön perustamisen jälkeen hän toimi sen johtajana Suomen ensimmäisenä ympäristöministerinä vuoteen 1987 asti ja loi pohjan Suomen koko nykyiselle ympäristöhallinnolle. Ympäristöministeriön perustaminen oli ollut esillä jo ainakin vuodesta 1969. Ensimmäiset viralliset työryhmät sen tiimoilta istuivat 1970-luvun alkupuolella. Ennen itsenäistä ympäristöministeriöitä ympäristöön liittyvät asiat olivat valtion kansliassa, sitten hajautettuna niin, että ympäristösuojeluun ja rakentamiseen liittyvät asiat olivat sisäministeriössä ja luonnonsuojelu- maa- ja metsätalousministeriössä. Ahteen oma innostus uuden ministeriön perustamisen suhteen alkoi hänen omien sanojensa mukaan herätä vuonna 1979 hänen vieraillessaan Koijärvellä. Silloin hän koki, että valtiovallan ja poliittisen päätöksentekokoneiston oli pakko ottaa ympäristön suojelukysymykset haltuun. Luonnon suojelua ei voinut jättää yksittäisten kansalaisten varaan, vaan yhteiskunnan oli pakko toimia. Ahde ymmärsi, että itsenäinen ympäristöhallinto on välttämättömyys luonnon suojelemiseksi. Se antaa äänen niille, jota ei sitä itsellään ole, lajikirjolle ja lajien asuttamille elinympäristöille. Ahde oli tässäkin asiassa pienemmän puolella. Päätöksen ympäristöministeriön perustamisesta teki Sorsan 4. hallitus. Eduskunta teki siitä päätöksen loppuvuonna 1982, ja ympäristöministeriön toiminta alkoi lokakuun alusta 1983, jolloin Matti Ahde siirtyi sisäministerin tehtävästä ympäristöministeriksi. Ahde itse kuvasi uuden ministeriön alulle panemista työuransa tärkeimmäksi vaiheeksi ja yhdeksi kovimmista paikoista. Poliittisia vääntöjä ja vastustusta ei hankkeesta nimittäin puuttunut. Maa- ja metsätalousministeriössä ehdotusta uudesta ministeriöstä luonnehdittiin kummalliseksi, omalaatuiseksi, hämäräksi ja keinotekoiseksi. Verrattiinpa uutta ministeriöitä perustamisvaiheessa jopa ruttoon ja koleraan.
Matti Ahde ei taipunut ehdotuksiin, joilla uuden ministeriön toimivaltuudet olisivat olleet mitättömät. Hän piti kiinni siitä, että luonto sai valtionhallintoon oman itsenäisen ja vahvan yksikkönsä. Ympäristöministeriöstä tulikin ministeriö, jonka ensisijainen tehtävä on tarkastella yhteiskuntaa ja lainsäädäntöä luonnon näkökulmasta. Sellaisena se on pysynyt yhä tähän päivään asti. Hyvät kuulijat, tänä päivänä, kun ympäristökysymykset ovat nousseet koko ihmiskunnan kohtalon kysymyksiksi, tuntuu itsestäänselvyydeltä, että meillä on ympäristölle oma hallinnon ala. Ympäristöministeriön perustamisen merkitystä suomalaiselle luonnolle ei voi liikaa korostaa. Perustamisen jälkeen tuore ministeri joutui kovan paineen alle, sillä ministeriön oli hänen johdollaan otettava paikkansa valtion hallinnossa ja näytettävä, mihin se pystyy. Ympäristöministeriössä tuolloin työskennelleet muistavat Matti Ahteen kovasta paineesta huolimatta myös hyvänä, ystävällisenä ja hyvin asioihin perehtyneenä esimiehenä. Nuorena ja innokkaana Matti otti nopeasti uuden ministeriön asiat haltuunsa ja osoitti ministeriön tarpeellisuuden. Ahde suoriutui tehtävästään ensimmäisenä ympäristöministerinä erinomaisesti. Vastaperustettu ministeriö alkoi Ahteen johdolla luoda ympäristölainsäädäntöä, jota oli vielä siihen aikaa hyvin niukasti. Savotta oli päätä huimaava. Normi kerrallaan, ihmistoimintaa pyrittiin sovittamaan paremmin luonnon kantokykyyn. Yksi tuon ajan suurimmista ympäristöongelmista oli ympäristön happamoituminen, johon ympäristöministeriössä tartuttiin. Ahteen ansiosta Suomi asetti tavoitteekseen rikkipäästöjen puolittamisen. Se vaikutti myös kansainvälisen 30% päästövähennystavoitteen asettamiseen. Tuo tavoite asetettiin Ahteen Helsinkiin koolle kutsumassa kokouksessa. Nämä päätökset olivat historiallisia. Nykyisin happaman laskeuman määrä on enää murto-osa entisestä. Toinen vakava ja 80-luvulla puhuttanut ympäristöongelma, johon ympäristöministeriö Ahteen johdolla puuttui, oli vesistöjen saastuminen. Tuohon aikaan tehtaat päästivät jätevedet riittämättömästi puhdistettuina järviin ja jokiin. Ahteen johdolla Suomeen laadittiin vesiensuojelun tavoiteohjelma ja vesihallinto siirrettiin ympäristöministeriöön, missä se ei enää ollut alisteinen teollisuudelle. Ahde perusti myös alueellisen ympäristöhallinnon, lääneihin tehtiin ympäristötoimistot ja kuntiin ympäristölautakunnat. Tunnetuin Matti Ahteen saavutuksista ympäristöministerinä on hänen työnsä koskiensuojelun eteen. Matti oli koskisotien kasvatti ja tiedosti siten paitsi koskiluonnon merkityksen, niin myös siihen kohdistuvat uhkat vesivoimalan rakentamisen aktivoituessa Suomessa. Hänen ministerikauden aikana käytiin kuumat poliittiset keskustelut ja väännöt Suomen viimeisten koskien ja koskiosuuksien suojelemisesta. Lopputulemana oli koskien suojelulaki. Laki oli silloin ja on yhä edelleenkin hyvin merkittävä. Sillä kiellettiin yksiselitteisesti Suomen viimeisten 53 vapaana kuohuvan virran kahlitseminen. Laki on näiden koskien suojana vielä tänäkin päivänä. Ilman Matti Ahteen työtä vapaana eivät virtaisi Iijoki, Ounasjoki, Koitajoki, eivätkä lukuisat muut virtavesiemme helmet. Koskiensuojelulain säätäminen vaati Ahteelta aikanaan isoja ponnisteluja. Hän asettui politiikan ja elinkeinoelämän valtavirtaa vastaan ja teki sen silläkin uhalla, että menettäisi henkilökohtaisen kannatuksen ja puoluetoveriensa tuen. Mutta hän ei antanut periksi. Laki saatiin hyväksyttyä eduskunnasta vuoden 1987 viimeisessä istunnossa aamuyöllä. Ahteen johdolla perustettiin myös Suomen ja Venäjän välinen ystävyyden puisto, joka on nykyisin erittäin arvokas luonnonsuojelualueiden kokonaisuus Kuhmossa, Suomussalmella ja samalla kohdin Venäjän puolella Kostamuksessa. Suojelualueen perustaminen merkitsi paljon myös Suomen ja Venäjän silloisen Neuvostoliiton ympäristöyhteistyölle, joka jatkuu edelleen. Lista Ahteen saavutuksista on pitkä,
Ja siihen voidaan lukea vielä muun muassa harjujen suojeluohjelman käynnistäminen. Sitä voimme kiittää monin paikoin siitä, että tuolloin täysin suojattomia yhdyskuntien vesihuollolle korvaamattomia pohjavesiesiintymiä saatiin suojelun piiriin. Myös Suomen ensimmäinen ongelmajätelaitos, soidensuojelualueiden perustaminen sekä Oulangan kansallispuiston laajentaminen kuuluvat Ahteen saavutuksiin. Hyvät kuulijat, kokonaisuudessaan Matti Ahteen vaikutus suomalaisen ympäristöhallinnon alullepanijana ja suomalaisen luonnon suojelijana on merkittävä. Ilman monia Ahteen päätöksiä ei suojeltavaa enää olisi jäljellä. Koen olevani kunnia tehtävässä saadessani johtaa pian 40-vuotiasta ympäristöministeriötä. Ministeriön arvot ovat tänä päivänä rohkeus, asiantuntijuus ja vastuullisuus. Ne kuvaavat myös pitkälti Ahteen työtä ministerinä. Hän oli rohkea edelläkävijä, perehtyi huolella asioihin ja toimi aina vastuullisesti luonnon puolesta. 40 vuoden aikana ympäristöministeriö on kasvanut. Tällä hetkellä ministeriön resurssit ovat historiallisen korkeat. Ministerin titteliin on lisätty sana ilmasto, sillä ilmastonmuutos, luonnon monimuotoisuuden köyhtyminen sekä muut ympäristöongelmat ovat ratkaistava samanaikaisesti. Ympäristökysymykset ovat kuluneina vuosikymmeninä kansainvälistyneet valtavasti. Se on hyvä, sillä esimerkiksi ilmastonmuutos ei tunne maiden rajoja. Hyvät kuulijat, myös Matti Ahde ymmärsi ilmastokriisin vakavuuden, vaikka vielä 80-luvulla aihe ei puhuttanut yhtä paljon kuin tänä päivänä. Esimerkiksi viimeisessä haastattelussaan hän totesi, ettei kestävän kehityksen tavoitteita saavuteta, jos ilmastonmuutosta ei saada kuriin. Luonnon puolustaminen säilyy Ahteelle läheisenä aiheena myös hänen työuransa jälkeen. Viimeisessä puheessaan Matti Ahde muistutti meitä siitä, että luonnon tuho on ihmiskunnan suurin uhka ja ajankohtainen juuri nyt. Se on osoitus siitä, että vahvaa ympäristöhallintoa tarvitaan edelleen ja vielä kipeämmin kuin koskaan aiemmin. Ympäristökysymykset ovat nyt tapetilla aivan eri tavalla kuin Ahteen aikoina. Niistä on tullut koko ihmiskunnan ja planeettamme tulevaisuutta määrittävä tekijä. Hyvät kuulijat, Matti Ahde oli koko uransa aikana luonnon puolustajana tinkimätön. Hän piti luonnon puolta myös silloin, kun se tarkoitti elinkeinoelämän tai politiikan yleistä mielipidettä vastaan asettumista. Usein Ahde puolusti luontoa miettimättä omaa poliittista suosiotaan. Hänelle lähetettiin ajoittain jopa tappouhkauksia. Sai Ahde jo aikanaan toki myös paljon kiitosta. Esimerkiksi Suomen luonnonsuojeluliitto palkitsi hänet kultaisella ansiomitalilla jo vuonna 1987, ja toimittajat antoivat hänelle tunnustuksen avoimesta toimintatavasta. Mitä pidempään Ahteen alulle panema ympäristöhallinto tekee työtään, ja mitä pidempään hänen päätöksellään suojellut luontoalueet saavat olla luonnontilaisia, sitä suuremmaksi Ahteen työn merkitys nousee. Ahteen omistautuminen ympäristöministeriön työhön vetää nöyräksi ja herättää suurta kunnioitusta ja kiitollisuuden tunnetta. Kiitos Matti Ahteen sinnikkään työn, ministeriö on ylipäätänsä olemassa. Kiitos Matti Ahteen, voimme jatkaa kamppailua ilmastonmuutosta ja luontokatoa vastaan. Kiitos Matti. Seuraavaksi kuulemme musiikkiesityksen. Tänne saapuu lavalle sopraano Helena Juntunen ja häntä säestää Mika Rännäli. Olkaa hyvä. Thank you.
en tarvitse puolikasta. Anna minulle kokonainen maa ja taivas ja meret ja joet ja vuorten harjanteet minun en suostu jakamaan. Hei, minua et puolikkaalla helli elämä, kaikki kokonaan minä jaksan. Myöskään murheen puolikasta tahdo. Haluan puolet tyynystä vain, jolla hellä varoen poskeasi vasten. Levottomana tähtenä, kädessäsi hohtaa sormus. Hei, minä en tarvitse puolikasta. Anna minulle kokonainen maa ja taivas ja meret ja joet ja thank you.
Kiitokset Helena Juntunen ja Mika Rännäli. Äskeinen musiikki valikoitui Juntusen mukaan tähän symposiumiin muun muassa Ahteen lempioopperasta. Kansallisoopperan hallituksessa työskentelemiensä vuosien aikana Matti Ahde tutustui moneen oululaislähtöiseen laulajaan, muun muassa Helena Juntuseen. Ahde seurasi erityisen suurella ilolla Juntusen uran kehitystä ja menestystä. Ahde oli itsekin musikaalisesti lahjakas. Kympin laulaja, kuorolainen. Opiskeluaikanaan Työväen Akatemiassa hän opetteli myös soittamaan kitaraa. Omien sanojensa mukaan poliittisen uran alussa työkalupakkiin kuuluikin kitara ja työväen laulut. Symposiumin seuraavan juhlapuheen kuulemme nyt kaupunkineuvokselta, joka Ahteen tavoin on vaikuttanut yhteiskunnallisesti, erityisesti pohjoisemman Suomen etua vaalien. Hannes Manninen, olkaa hyvä. Kunnioitettu rouva Ahde, arvoisat Matin ystävät, hyvät kuulijat ja katsojat. Ministeri Matti Ahde oli vaikeista olosuhteista ponnistanut monilahjakkuus. Hänen musikaalinen ja urheilullinen nuoruus sekä kokemustausta yhdistyivät pyrkimykseen ponnistella kohti parempaa elämää ja tulevaisuutta. Hänellä oli palava halu itse osallistua tuon tulevaisuuden tekemiseen. Sille oli myös yhteiskunnallinen tilaus, sillä vuoteen 1970 ajoittui hänen lisäkseen useiden muiden nuorten uuden sukupolven poliitikkojen valinta eduskuntaan. Elettiin yhteiskunnallista murroskautta. Luontainen sosiaalinen lahjakkuus mahdollisti ystäväpiirin ja yhteistyöverkostojen syntymisen. Työväen Akatemian kansankorkeakoulun jälkeen vuonna 1968 hänet nimitettiin sosiaalidemokraattisen nuorison keskusliiton järjestöohjaajaksi Ouluun. Jo pari vuotta myöhemmin alkanut kansanedustajuus avasi ovet ennen näkemättömään etenemiseen niin sosiaalidemokraattisessa puolueessa kuin urheilu-, liikunta- ja kulttuurijärjestöissäkin. Tie politiikassa on usein töyssyinen ja vaatii siellä olevien esteiden ylittämistä. Näin myös Matin kohdalla. Uudet tuulet ja vanhat virtaukset kohtaavat toisensa. Näistä Matti selvisi osaamisensa ansiosta. Hyvät kuulijat, puheessani haluan välähdyksenomaisesti valottaa ministeri Matti Ahteen valtiomiesuraa ja henkilökohtaisia ominaisuuksia pääosin omaan kokemukseeni tukeutuen, mutta laajentaakseni kuvaa, olen toki Simo Salmisen laulun sanoja mukaillen vähän kavereiltakin kysellyt. Matti Ahteen kansanedustajakaudet kestivät yhteensä yli 28 vuotta, jakautuen kahteen jaksoon. Niiden väliin ajoittui 10 vuoden kausi Veikkauksen toimitusjohtajana. Noina vuosikymmeninä hän vaikutti merkittävästi paitsi työväen urheiluliikkeen eheyttämiseen, myös koko Suomen urheiluelämän uudelleen organisointiin. Asiat olivat tärkeitä myös emeriittusurheilujohtaja presidentti Kekkoselle, joka antoikin taustatuen, kuten Matti on julkisuudessa kertonut. Matti Ahde toimi SDP:n eduskuntaryhmän johdossa vuosina 1975-82.
Suuren hallituspuolueen ryhmänjohtajan paikka on aina vaikutusvaltaisempi kuin riviministerin paikka. Siinä tehtävässä hän saattoi edistää poliittisia tavoitteitaan ja joutui neuvottelemaan ryhmien kesken, koska tuohon aikaan maallamme oli silloisen öljykriisin jälkeen merkittäviä taloudellisia huolia. Ryhmän johtajana Ahde varmaankin luovan ja taiteellisen mielenlaantuisen vuoksi hallitsi myös draaman kaaren. Kuvaavin esimerkki tästä on emerituspääsihteeri Seppo Tiitisen kertoma ja muistelmateokseenkin sisältyvä tapahtuma. Kun tasavallan presidentti kutsui nuoren Seppo Tiitisen suojelupoliisin eli Supon päälliköksi vuonna 1978, niin SDP:n eduskuntaryhmän puheenjohtaja Ahde saapui onnittelemaan 20 punaisen ruusun kerran. Onnittelupuheeseen liittyen Matti repi puoluetoverinsa Erkki Tuomiojan ja hänen yhdessä 30 SDP:n ja Vasemmistoliiton edustajan kanssa tehdyn eduskunta-aloitteen suojelupoliisin lakkauttamisesta todeten, ettei tätä aloitetta enää tarvita. Valtioneuvoston jäsenenä Matti Ahde toimi Sorsan 3. ja 4. hallituksessa. Ministeriajan suurin hanke ja merkittävin saavutus oli luonnollisesti ympäristöministeriön perustaminen ja siinä tehtävässä toimiminen, kuten äsken hänen ansioistaan kuulimme. Reilun 5 vuoden ministeriputken jälkeen hänet valittiin eduskunnan puhemiehenä. Puhemiehenä Ahde oli luonteensa mukaisesti ennakkoluuloton ja uudistushenkinen. Hän uudisti eduskunnan työtapoja ja hänen aikanaan eduskuntaryhmät sopivat ensimmäisen kerran, että eduskuntaryhmien ja edustajien puheenvuorojen pituutta voidaan sopimuksella rajoittaa keskusteluissa. Myöhemmin puheaikoja on sopimuksilla edelleen lyhennetty, vaikka ei se viivytyskeskustelun jälkeen aina tule ensimmäisenä mieleen. Uudistustyö jäi Matilta kesken, kun Kalevi Sorsa syrjäytti hänet puhemiehen paikalta vuonna 1989. Huolimatta tästä episodista ja sen seurauksista, tiedän, että pääministeri Sorsa arvosti suuresti Matin työtä jo ennen hänen ministeriuraansa. Tiedän tämän siksi, että olin paikalla tästä asiasta keskusteltaessa pienessä piirissä. Hyvät kuulijat, Matti Ahde luonnehti itseään taistelijaluonteeksi, mutta samalla neuvottelu- ja ratkaisu keskeiseksi ihmiseksi. Sitä tukevat hänen lukuisat maaliin viemät uudistushankkeet. Ehkäpä hän ei kuitenkaan voittanut ihan kaikkia taisteluja, ainakaan selkävoitolla keskustan kanssa pitkän hallitusyhteistyön aikana. Todisteena jostakin hampaankoloon jääneestä kinasta olkoon, että hän antoi koiralleen nimeksi Kepu. Se antoi hänelle mahdollisuuden komentaa Kepua ainakin kotona. Harmitonta huumoriahan se oli, mutta sellaista olisi vaikea kuvitella tämän päivän poliittisessa ilmapiirissä. Hyvät kuulijat, Matti Ahde palasi 13 vuoden tauon jälkeen uudelleen eduskuntaan entisestä Oulun vaalipiiristä vuonna 2003. Matin sympatia ja mielenkiinto Ouluun sekä pohjoiseen oli säilynyt
ja nyt hän saattoi jälleen jatkaa vaikuttamistyötä. Hän sai heti tärkeän tehtävän johtaa valtiontalouden parlamentaarista valvontatoimikuntaa. Toimikunnan työn tuloksena perustettiin viime aikojen keskustelussa keskiössäkin ollut eduskunnan tarkastusvaliokunta. Perustaminen edellytti perustuslain muuttamista, jonka vuoksi valiokunnan ensimmäisenä puheenjohtajana aloitti ja Matti toimi vuosina 2007-2011. Toimiessani alue- ja kuntaministerinä olin luvannut kunnanjohtajakollegoilleni tehdä vesivoimalaitoksen kiinteistöverotuksen epäkohtien korjaamiseksi sen, mitä lainausmerkeissä ihminen ja pappi voi. Se oli tavoite, jonka pohjustamisen aloitin heti tultuani kansan edustajaksi. Tilanne oli sikäli hankala, että asia kuului kuntatalousasiana toimialaani, mutta veroasiana lainsäädännön valmistelu kuului valtiovarainministeri Heinäluoman alaisuuteen. Tiesin hänen nihkeytensä asialle, vaikka se ei maksanut valtiolle senttiäkään. Pyysin Mattia yhteiseen neuvotteluun. Suunnitelmani mukaisesti sovimme, että ministeriömme tekee esityksen lain valmistelusta valtiovarainministeriölle ja Matti hoitaa SDP:n eduskuntaryhmän kesäkokouksessa hyväksynnän asialla. Ja näin tapahtui, että epäkohdat korjattiin. Se toi yhteensä useita kymmeniä miljoonia euroja niin Kemi- kuin Oulunjokivarrenkin voimalaitoskunnille. Arvoisat kuulijat, politiikka työnä on otettava vakavasti, mutta politiikassa ei jaksa, jos siihen suhtautuu otsakurtussa. Myönteinen asenne ja ystävyys paitsi oman puolueen, myös kilpailevien puolueiden edustajiin on keskeinen voimavara. Eikä huumorin kukkaakaan pidä unohtaa taistelun tuoksinnassa. Matilla ja Hilkalla oli laaja ystäväpiiri puolueen rajoista riippumatta, mutta myös politiikan ulkopuolella. Poliitikkona ministerin arvonimellä ansaitusti palkittu Matti Ahde oli asioihin perehtyvä, uudistusmielinen, taitava neuvottelija ja ratkaisukeskeinen. Valoisan ja ystävällisen luonteensa ansiosta hän säilyy muistoissani esimerkillisen aatteensa edustajana ja köyhän asian puolustajana sekä hyvinvointiyhteiskuntamme rakentajana. Kiitollisena Matille hänen työstään, toivotan sinulle, Hilkka, ja perheellesi voimia vaalia hänen muistoaan ja uskoa Matin tapaan valoisaan tulevaisuuteen. Kiitos. Lämmin kiitos, Hannes Manninen. Nyt kysellään lisää kavereita lavalle. Eino Grön ja Mika Ränneli, olkaa hyvä. Hyvä Hilkka, arvoisa ministeri, hyvät kutsuvieraat. On mieluisa olla tässä tilaisuudessa esittämässä Matin mieluisia lauluja. Hänet tunnettiin nuorena miehenä jo tietysti monipuolisena urheilijana, ja se vahvisti
myöskin sitten tämä lauluasia hänen kantajoukkojaan ja yhdisti meidän ystävyyttä myöskin. Ja Mikan kanssa esitämme ensimmäisenä laulun Kangastusta. Erän maahan eksyin kerran, vihertävän keitan näin. Mut kulki saman verran, minkä kuljin sinne päin. Taisi olla Kangastusta, silmissäni näkyy tuo. Vaikka jatkui matkustusta, koskaan tullut en sen luo. Kerran eksyksissä kuljin, silloin tyttö sinut näin. Kerran sinut syliin suljin, mut sä läksit, yksin jäin. Taisi olla Kangastusta, silmissäni näkyy tuon. Vaikka jatkui matkustusta, koskaan tullut en sen luo. Kaikille tuttu laulu Poika varjoiselta kujalta oli myöskin Matin eräs lempilauluista. Hän muan poika vain on lailla poikain toisten. Hän tuntee työn ja varjot päiväin aurinkoisten. Hän viheltää, kun kautta kujain sokkeloisten. Tie turistin ja neidonkin vie iltaisin. Hän ei ole vuosiltaan vielä yhtä toistakaan. Pieni kiharainen pää kujan pimentoihin jää. Hän siellä viheltäen ja laulain tarinansa sulle kertoo. Ja kujan kulmat varjoineen hän kyllä tuntee tarkalleen. Ei koskaan äiti häntä kiellä, vaikka vaara vaani siellä. Ei pojallensa neuvojaan, kai isä annakkon sanan. Hän ei ole vuosiltaan vielä yhtä toistakaan, mutta laulun hilpeän oppi kujallansa hän. Hän siellä viheltäin ja laulain tarinansa sulle kertoo. Kujan kulmat varjoineen, hän kyllä tuntee tarkalleen. Ei koskaan äiti häntä kiellä, vaikka vaara vaani siellä. Ei pojallensa neuvojaan,
Tai isä anna konsanaan, hän ei ole vuosiltaan vielä yhtä toistakaan, mutta laulun hilpeän oppi kujallansa hän. Ei yhtä toistakaan. Kiitoksia. Eräs laulu oli hyvin Matin mieleen, myöskin tunnettu valssi nimeltään Partisaanien valssi, Partisaanin valssi. Tänään en voi luokses tulla, yöhön synkkään tieni käy, vaikka etsii silmät sulla. Varjoista ei mitään näy, tuskin oikein ymmärsitkään, mitä vaati meiltä maa. En voi viipyä nyt pitkään, mua veljet odottaa. En voi viipyä nyt pitkään, mua veljet odottaa. Pilvi otsallaan on kuulla, koira haukkuu jossakin, niin et saa vain koskaan luulla, että toista kaipaisin. Viimein luoksesi jos palaan, olkoon päivä, olkoon yö, kerron kaiken minkä salaan. Hyväillään ja päättyy työ, kerron kaiken minkä salaan. Hyväillään ja päättyy työ, jollen saavut toukokuuhun, velipellot muokatkoon, luuni jäivät multaan muuhun, olen mikä ollut on. Mene pellon pientareille, poimit vähkää kämmenen, anna suudelmasi sille, elän siinä edelleen. Anna suudelmasi sille, elän siinä edelleen. Kaunis kiitos. Kaunis kiitos Eino Grön ja Mika Rännäli. Eino Gröniä ja Matti Ahdetta yhdisti tosiaan tuo urheilu nuoruudessa, ihan kilpaurheiluuraa ja Suomen Työväen Urheiluliitto TUL. Golfista ja tenniksestä kehkeytyi ystävyksille yhteiset lajit, joiden äärellä kohdattiin viimeiseen vuosiin saakka, näin olen kuullut. Ja yhteen noista äsken Eino Grönin upeasti tulkitsemista kappaleista liittyy muuten mukava tarina Matti Ahteen lapsuus- ja nuoruusvuosilta. Isä kavereineen pyysi Mattia aina joskus laulamaan ja usein tuo toivottu kappale oli sitten Poikavarjoisilta kujilta. Palkaksi nuori mies sai lantin kouraansa. Nyt on symposiumin seuraavan juhlapuheen aika. Sen saapuu pitämään kaupunkineuvos, Ahteen entinen naapuri, ystävä ja hänen vaalipäällikkönäänkin aikoinaan toiminut Kari Nenonen. Olkaa hyvä.
Hyvä Hilkka, arvoisa ministeri, hyvät Matin ystävät ja kaikki tätä tilaisuutta seuraavat. Näinä aikoina ihmisillä on tekniikkaa myös korvissa ja se saattaa joskus aiheuttaa ongelmia näiden suojavälineiden kanssa. Pahoittelut siitä. Mä käytän tämän puheenvuoron ja haluan sen käyttää Matin ja Hilkan ystävänä ja Matin pitkäaikaisena ystävänä. Ja ihan niin kuin kaupunkineuvos Manninen omassa puheenvuorossaan, mäkin totean sen, että mä oon halunnut tähän ystävän ääni vähän laajemmin ja sen takia tässä puheessa kuuluu useamman ystävän. Ja toki myös Hilkan ääni, koska mä halusin kuulla myös Hilkkaa, kun tätä puhetta rakensin. Mä oon otsikonut tämän Matti Ahde ihmisenä ja yhteiskunnallisena vaikuttajana. Me on kuultu nyt paljon siitä, että mitä kaikkea Matti sai elämässään aikaan, mutta en minäkään voi täysin sivuttaa näitä vaiheita, vaikka ehkä yritän enemmän puhua Matista ihmisenä. Ja kun tänään kokoonnumme ministeri Matti Ahteen symposiumi, niin kyllähän me muistelemme elämäntyötä, jolla se suorittaminen on suotu todella harvoille suomalaisille ihmisille. Ja elämäntyötä, joka ponnistaa semmoisista lähtökohdista, joka monelle saattaisi tuntua mahdottomalta. Se, miten Matti päättyi tälle uralle, sen tietää varmasti parhaiten Hilkka, mutta on sillä varmasti lapsuuden kokemuksella myös merkitystä. Matti joutui olemaan äitinsä tukena ja perheen huoltajana jo hyvin nuorena. Matti oli äidille erittäin tärkeä, mutta myös äiti oli Matille erittäin tärkeä. Ja Ahteiden kodista on sanottu, että se oli köyhä, mutta siellä oli aina siistiä ja sinne olivat aina kaikki ystävät ja kaverit tervetulleita. Meitä yhdistää Matin kanssa se, vaikka ikäero on 8 vuotta, että me olemme molemmat 7-lapsisen työläisperheen lapsia. Matti asui osan nuoruuttaan ja lapsuuttaan kellon piimäperällä, mutta Hintassa hän asui valtaosan Oulun ajasta ja nuoruudesta nimenomaan, ja Hintapoikia minäkin olen. Matti siis tiesi, mitä puute ja köyhyys merkitsevät, mutta on sanottu, ja Matti on itsekin se todennut, että yhtenä merkittävänä tekijänä oli kuitenkin keskustelut sähköasentajakollega Veikko Jylhänlahden kanssa Typpi Oy:llä. Mattihan oli siellä töissä, ja kun Matti oli sitten pohtinut ääneen jatkokouluttautumista Oulun teknisessä koulussa, kun kapasiteettia oli, Veikko oli ehdottanut, että Matin kannattaisi pyrkiä Työväen Akatemiaan. Sen vaihtoehdon Matti valitsi. Ja kun teki sen päätöksen, niin tapansa mukaan hän mietti sitten tarkkaan, että mitä hän haluaisi opiskella. Hän päätyi yhteiskunnallisiin aineisiin ja totesi itse, että siinä päätöksessä oli jotakin enteellistä. Hän nimittäin valitsi tutkielmansa aiheeksi parlamentarismin ja vertaili siinä muutaman eri maan järjestelmiä. Lopputyö hyväksyttiin Työväen Akatemiassa korkeimmalla mahdollisella arvosanalla. Ja parlamentarismin kanssa Matti Ahde oli tekemisissä totta tosiaan koko loppuelämänsä eri rooleissa. Kun liikunta oli ollut Matin elämässä mukana lapsesta saakka, toki musiikkikin, mutta Työväen Akatemian aikana kuitenkin kävi niin, että se aika tutustutti hänet oopperaan. Ja tuolloin syntyi Matin ja oopperan pysyvä suhde. Suhde tähän hienoon taiteenlajiin ja klassiseen musiikkiin ylipäätään, ja kuulimme äsken, mitä kaikkea Matti on pohjoissuomalaisten muusikkojen hyväksi tässä suhteessa tehnyt, ei pelkästään oopperasaralla. No, nuo opinnot veivät Matit siis polulle, jonka varrella tuli olemaan runsaasti myötäkäymisiä, mutta myös vastatuulta. Voi sanoa, että hehku politiikkaan syntyi Työväen Akatemiassa. No, ei lemahtelu riitä, vaan täytyy syttyä palamaan. Matin päätyminen ehdokkaaksi vuoden 70 eduskuntavaaleissa oli varsinainen jännitysnäytelmä. Matin hyvän ja pitkäaikaisen ystävän, myöhemmin myös kansanedustajana toimineen Tapio Karjalaisen sanoja lainatakseni, ihmisiin vetosi terveellä tavalla radikaali, vasemmalta kaistalta sosiaalidemokratian valtavirtaan tullut vaikuttaja. Matilla oli huikeat sosiaaliset taidot, ihan kohtuullinen ulkonäkö, hyvä ulosanti ja kitara. Tämä oli siis Tapio Karjalaisen terveiset. Ja näinhän se oli. Kun Matti tuli paikalle, niin kaikki tiesivät, että Matti oli tullut paikalle. Matin tulo poliittiselle näyttämölle oli silloiselle piirijohdolle vaikea asia, ja pääsy pelkästään puolueen ehdokas listalle noissa vaaleissa vaati paitsi puoluejohdon tuen, se vaati yhden jo listalle hyväksyttyn ehdokkaan vetäytymisen. Kun vaalityö käynnistyi, tukijoukot olivat vielä pienet,
lähinnä oma perhe. Ja sisaruksista Esko oli keskeisesti mukana ensimmäisessä kampanjassa toimien kuskille Matille noissa kevään 70 vaaleissa. Totta kai äidin tuki oli tärkeä Matille myös. No, perheen ja äänestäjien tuki sekä oma kyvykkyys ja karisma auttoivat Matit läpi tarkistuslaskennan jälkeen tosin, mutta läpi jo ensimmäisissä vaaleissa. Voi sanoa, että tuo vaalikampanja sytytti Matit palamaan politiikalle. Ei palaminen riitä, myös filuasi etässä, joka tahtoo terästä olla, perille suhahtaa. Matille politiikassa tärkeintä oli suomalaisen hyvinvointiyhteiskunnan rakentaminen ja puolustaminen. Hän halusi, että kenenkään menestys elämässä ei olisi kodin varallisuudesta kiinni. Peruskoululaki, kansanterveyslaki olivat ehkä ne tärkeimmät Matin lainsäädäntöuudistukset, joiden edistämistä hän ajoi vahvasti. Ei tietenkään yksi, mutta osana järjestelmää. Matin poliittinen toiminta oli näkyvää ja näyttävää. Hänellä oli vahva tahto, hänellä oli halu muuttaa maailmaa, mutta kyllä hänellä oli kohtuullisen terävät kyynärpäät myös. Syntyi tuloksia, mutta tuli myös vihollisia. Kotimaakunnassaan hän oli sekä ihailtu että vihattu. Poliittiset vastustajat kävivät kimppuun, varsinkin ympäristöministeri aikana, niin kuin täällä jo kuulimmekin. Hän puolusti kuitenkin tinkimättä sitä, minkä koki oikeaksi. Kaiken, mitä Matti teki, hän teki sydämellään. Syntyi paljon tuloksia, mutta eivät ne aina kaikille mieleen olleet. Harva kuitenkaan tunsi Mattia ihmisenä. Siksi olen pyytänyt tähän muutaman kommentin Matin kanssa läheisesti työtä tehneeltä. Ja minun näkökulmani on enemmän tämän alueen näkökulma kuin tuo pääkaupunkiseudun näkökulma, josta olemme jo kuulleetkin. Aloitan kuitenkin vähän kauempaa. Aloitan Erkki Liikasen muisteluksella Matista. Tämä on suora lainaus. Matti tuli eduskuntaan vuonna 1970 ja SNK-varapuheenjohtajaksi saman vuoden toukokuussa. Kysyin kerran, lähtisikö hän Mikkelin vaalipiiriin tukemaan nuorisotyötä ja ehkä myös tulevaa nuorta ehdokasta. Erkki Liikanenhan tuli eduskuntaan 2 vuotta myöhemmin. Erkki oli tuolloin 20-vuotias. Löimme päivän ja ajan kiinni. Hain Matin vuokraamallani kuplalla kello 13 eduskunnasta. Hän kysyi, minne mennään. Kerroin, että Kerimäelle. Onko sinne pitkä matka? Jatkoi Matti. Ei kovin, sanoin. Kerimäelle oli matkaa 442 kilometriä. Menimme läpi Lahden, Mikkelin ja Savonlinnan. Saavuimme Kerimäelle. Nuoriso-osaston järjestämään tilaisuuteen oli saapunut yllättävän paljon väkeä, peräti 12 henkeä. Hän piti innostavan puheen ja kaikki olivat otettuja. Lähdimme ajamaan takaisin. Pysähdymme Mikkelissä vanhempieni luona. Saavumme Helsinkiin kello 2 aamuyöllä. Voisiko seuraava keikka olla vähän lähempänä, kysyi Matti, kun jätin hänet asunnolleen. Matti oli aina valmis tukemaan nuoria, myös nuoria ehdokkaita. Vaikka se joskus huumoria koetteli, se oli esimerkillistä työtä. Näin siis Erkki Liikanen, joka toimi myös pitkään eduskunnassa ja politiikassa. Ennen muuta uraansa. Pitkäaikainen erityisavustaja ja ystävä Pekka Ruotsalainen toteaa Matista muun muassa seuraavaa. Matin periaatteita oli aina köyhän puolella oleminen. Hän noudatti sitä Rafael Paasion ohjetta, että jos tulee eteen tilanne, jossa et ole varma, miten pitäisi käyttäytyä, ole aina heikomman puolella. Toinen tärkeä periaate oli ympäristön suojeleminen kaikissa tapauksissa. Hänen ajattelunsa kulki niin, että meistä ihmisistä kukin voi hoitaa omaa talouttaan hyvin tai huonosti, mutta luonnontalouden kanssa ei ole leikkimistä. Se on kuitenkin aina vahvempi, ja se ihmisen pitää ottaa huomioon kaikessa tekemisessään. Tässä Matti oli ehdoton, vaikka olisi monesti ollut helppo luistaa toiselle kannalle. Yksi Matin periaatteista ympäristöministerinä oli, että rakennetaan toiminta luottamuksen varaan. Täällä viitattiin teollisuuden päästörajojen kiristämiseen ministerin puheenvuorossa, ja kun näitä päätöksiä tehtiin ja päästörajoja kiristettiin, sovittiin teollisuuden kanssa, että kaikkia ei tarvitse uusia kerralla, vaan teollisuus tekee korvausinvestoinnit aina parhaalla mahdollisella tekniikalla. Näin synnytettiin Pekka Ruotsalaisen mukaan ympäristöministeriön rakentava ja yhteistyöhakuinen linja, jolla oli suuri vaikutus sen toimintaedellytyksiin myös jatkossa. Tätä samaa piirrettä Matissa pohti hieman toisella tavalla minua ennen toiminut vaalipäällikkö Juhani Määttä.
Oulun kaupungin suunnittelupäällikkö, myöhemmin myös Turun apulaiskaupunginjohtaja. Matti opetti minulle, että asioita kannattaa aina miettiä positiivisen kautta. Myönteiset asiat ovat tärkeämpiä kuin kielteiset. Ei kannattaisi asioita vastustaa, vaan miettiä sitä, mikä minulle itselle on tärkeää, ja tehdä töitä niiden eteen. Käytännön ratkaisussa Matti toki oli myös kompromissin hakija, mutta itselle tärkeissä asioissa ehdoton. Matti siis syntyi Oulussa, mutta kasvoi varhaislapsuuden Haukiputaan Kellossa. Pitkäaikainen Haukiputaan kunnanhallituksen puheenjohtaja ja myöhemmin myös kunnanjohtajan Heikki Seppälän mukaan Mattia pidettiin kunnan omana poikana. Matti oli aina tarvittaessa ajamassa kotikuntansa asioita, esimerkkinä Santaholman sahan alueen maapohjan kunnostus, Martinniemen sahan toiminnan turvaaminen ja Hyvonkodenneuleen konkurssin jälkiselvittely. Samanlaisia esimerkkejä voisi luetella lukemattomia ympäri Pohjois-Suomea. Tuija Pohjola haluaisin nostaa Matista esille sen, kuinka sinnikkäästi hän hoiti tavallisille ihmisille tärkeitä asioita. Matti huolehti, että kaikkiin kirjeisiin vastattiin, ja kaikkiin avunpyyntöihin hän pyrki löytämään tavalla tai toisella ratkaisun. Matti oli siis sekä mikro- että makrotason poliittinen toiminta. Hänen aikansa ja kapasiteettinsa riittivät tähän kaikkeen. Kapasiteettia en hämmästele, mutta se, että aika riitti tähän kaikkeen, niin sitä täytyy hämmästellä. Kuulemme kohta yhtenä esiintyjänä Pertti Haipolaa. Kuulimme juuri Eino Grönin laulavan partisaanin valssin Matin omilla sanoilla, eikö niin, Hilkka? Ei, ne oli ne toiset sanat. No, joka tapauksessa vuodesta 1976 alkaen Pertti Haipola oli monessa vaaleissa mukana Matin kiertueella. Pertin aloitteesta Matti alkoi laulaa näissä vaalitilaisuuksissa Pertin säestäessä haitarilla. Se oli vaalikentille jotakin aivan uutta ja siitä muodostui paljon toivottu perinne. Laulu oli alussa perinteinen työväenlaulu Veli Sisko. Se vaihtui kuitenkin partisaanivalssiksi, jonka Matti oli kuullut Puolassa ja ihastunut niin, että käännätti sen sanat suomeksi ja siksi hän lauloi tätä eri laulua eri sanoilla kuin muut. Mä itse pääsin, vaikka toki olimme naapureiden poikia, mutta kun hän oli vanhempi, niin eihän sitä sillä tavalla oltu kavereita. Tiiviimmin pääsin itse hänen kanssaan kosketuksiin, kun tuli vaalipäälliköksi ensi vuoden 1983 ja sitten myös 1987 vaaleihin. Mä muistan lopun ikäni vaalityöryhmän kokouksen keväältä 1983. Olin silloin kokematon monellakin tavalla. Moitiskelin aika suoransanaisesti vaalityöryhmäläisiä tekemättömistä töistä. Matti sanoi minulle tilaisuuden jälkeen hymyssä suin kahden kesken. Kannattaa Kari muistaa, että nämä ihmiset ovat täällä vapaaehtoisesti. Se oli viisas neuvo ja se muuten jäi mieleen, niin kuin huomaatte. Tässä roolissani sain nähdä myös Matin poikkeuksellisen kyvyn ottaa tilanne ja ihmiset haltuunsa. Hänellä oli äärettömän hyvä muisti. Kerran kuultuaan ihmisen nimeen hän yleensä muisti sen, ja jos sen nimi oli hukassa, hänellä oli aivan ilmiömäinen kyky selvittää se, kysymättä suoraan henkilölle, että ei mikään sinun nimesi olikaan. No, ei unelmointi riitä, uni suuren suuri tarvitaan. Ei tunnustelu riitä, opi pohjaan asti tuntemaan. Ei riitä aavistella, mikä aika tulossa on, se tiedettävä on. Matti tiesi, että ympäristön tilasta huolehtiminen on se suuri uni, jonka hän haluaa ottaa hoitaakseen. Kevään 79 Kojärven liike, johon ministeri jo viittasi omassa puheenvuorossa, oli varmasti yksi niitä tekijöitä, jotka vaikutti tähän Matin heräämiseen ympäristöasiaan, mutta aivan varmasti siihen vaikutti myös lukuiset keskustelut paikallisen, eli Kuusamon suuren ympäristöaktivistin Reino Rinteen kanssa. Hehän olivat ystäviä. Matti oli todellakin vahvasti vaikuttamassa siihen, että sosiaalipuolue otti ympäristöministeriön perustamiseen mukaan hallitusohjelman neuvotteluihin vuonna 1982. Se työhän oli käynnistetty hyvin riitasana komiteatyöskentelyssä 1979, ja se päätyi sitten eduskuntakäsittelyyn marraskuussa 1982 aika poikkeuksellisella tavalla, koska se tuli eduskuntaan hallituksen ilmoituksena sen takia, että hallitus ei löytänyt yksimielisyyttä siitä, että perustetaanko se suppeana vai laajana. Eduskunnan ratkaistavaksi jäi tämä kiista-asia. Erityisavustaja Pekka Ruotsalainen muistaa, että tämä perustamistapa poliittisesti vaikeassa asiassa, eli tiedonanto eduskunnalle, oli sellainen, että vain pitkän eduskuntauran kokenut henkilö osasi käyttää sitä. Matti oli sellainen ja taitava sellainen. No, siihen liittyy sitten neuvottelut, jotta tulos olisi oikea. Se oli Pekan mukaan Matin henkilökohtaista taitoa, ja eduskunta hyväksyi todellakin ympäristöministeriön perustamisen laaja-alaisena selvin numeroin 124-51 tuona vuonna.
Ja sen jälkeen Matista tuli maamme ensimmäinen virallisesti ympäristöministeri, vaikka hän oli toki niitä asioita hoitanut sisäasiaministeriössä aiemmin. Ja niin kuin äsken kuulimme, Matin aktiivinen toiminta ympäristösuojelun puolesta oli, hän sai paljon aikaa, mutta se sai varsinkin tämän oman alueen poliittiset vastustajat äänekkääksi, ja se johti myös kriittiseen median huomioon täällä. Kollajan allas, Kuusamon yhteismetsät, Hailuodon silta ja Oulujärven ylitystie olivat muun muassa niitä asioita, joilla Mattia lyötiin todella rankasti. Se oli vaikea aikaa myös vaalipäällikölle, joka pelkäsi seuraavia eduskuntavaaleja. Matti taistelijaluonteena ei pelännyt ja hyvinhän niissä kävi. Hän teki sinäkin niissäkin vaaleissa tämän vaalipiirin parhaan henkilökohtaisen tuloksen ja totesi minulle, että äänestäjämylly pyörähti, äänestäjäkunta osin vaihtui. Ja niin se taisi olla, mutta silloin kyllä joutui sietämään myös vaalipäällikkö vilua niiden vaalien alla, oli se sen verran kova aika. No, ei etäinen maali riitä, tiemaaliin tarvitaan. Politiikan lisäksi, niin kuin olemme täällä kuulleet, Matilla oli suuria unelmia myös kulttuurin saralla. Ehkä kaksi konkreettisinta olivat oopperatalo Helsingissä ja Kuhmotalo tällä omassa vaalipiirissä. Laidaan nyt Hilkkaa. Matti oli jossakin tilaisuudessa sanonut, että musiikki ja urheilu ovat hänen kaksi suurta intohimoaan. Hilkka oli potkassut Mattia jalkaa ja sanoi, että hei, minäkin olen olemassa. Johon Matti oli todennut nopeasti, että sinun jälkeesi tietenkin, Hilkka. Oopperatalo oli Matin omien sanojen mukaan yksi hänen elämänsä tärkeimpiä urakoita. Matti kertoo itse muistelmissaan tästä periaatteesta, että ei koskaan ole lähtenyt yhteenkään tehtävän hetken mielijohteesta tai lähtenyt täyttämään päätösvaltaisuuteen syntynyttä aukkoa. Ennen suostumukseni antamista hahmottelin tien, jota kulkemalla asetettuun päämäärään voitaisiin päästä. Oopperatalon synty tarvitsi tuekseen poliittisen ratkaisun ja sen eteen Matti alkoi tehdä työtä. Ja ensimmäinen määräraha oopperatalon rakentamiseen päätettiin eduskunnassa. En varma, olitkohan sinäkään silloin eduskunnassa, mutta joka tapauksessa Pekka Ruotsalainen kertoi minulle sitä yhden anekdootin sosiaalidemokraattisesta eduskuntaryhmästä. Kun keskustelu ryhmässä alkoi, niin siellä oli kaksi, jotka olivat oopperatalon rahoituksen kannalla. Toinen oli tietenkin Matti. Ja toinen oli silloinen puheenjohtaja Kalevi Sorsa. Ja kun keskustelu päättyi, niin sosiaaliryhmä oli yksimielisesti tehnyt päätöksen tämän määrän puolesta. Että ehkä se kuvastaa niitä Matin poliittisia ja käännytystaitoja. Matti valittiin vuonna 80 oopperatalosäätiön puheenjohtajaksi ja tuolla säätiöllä ei ollut lainkaan varoja. Tämän monimutkaisen, vaiherikkaan ja paljon, varsinkin tällä alueella kritiikkiä herättäneen projekti voi tiivistää lyhyeksi Matin omin sanoin. Tällaisia projekteja ei kerta kaikkiaan saa muuten läpi kuin tekemällä päätöksen ja panemalla toimeksi. Silmät on pantava puoliksi kiinni ja korvat kokonaan. Kritiikkiä tulee paljon, mutta se on kestettävä. No, tuo talo vihittiin käyttöön marraskuussa 1993. Kun tuo operatalo alkoi olla siinä vaiheessa, että se oli jo valmis toteutettavaksi, niin Seppo Kimanen houkutteli Matit sitten mukaan Kuhmotalo-hankkeeseen. Matti ja Hilkkahan olivat Kuhmossa joka kesäisiä vieraita. Ja tavallaan Kuhmotalon säätiö, jonka tehtävänä oli toteuttaa tuo hanke. Ja Kuhmotalosta Matti kertoi niin, että ei siinä vaikeinta ollut rahoituksen järjestäminen, kun saada paikalliset päättäjät ymmärtämään hankkeen merkitys. Siihen päästiin tuon talon rakentamiseen vasta siinä vaiheessa, kun Suomeen oli iskenyt 90-luvun lama. Ja se viimeinen puuttuva miljoona, joka siinä oli auki, kerättiin nimikkotuolien myynnillä. Tänään tuskin kukaan, joka on Kuhmossa käynyt tai varsinkin musiikkijuhlilla käynyt, niin epäilee sen talon merkitystä sekä juhlille, kamarimusiikkijuhlille että Kuhmon kaupungille. Matti urheilumiehenä. Matti toimi TUEL:n puheenjohtajana lähes 18 vuotta 1977-1995 ja hän lähti tuohon tehtävään silloin se SDP-puheenjohtajan Kalevi Sorsan pyynnöstä. Ja toive oli todellakin TUEL:n eheyttäminen. Matti onnistui tuossa eheyttämisessä, mutta onnistui monessa muussakin. Hänen mottonsa oli, että liikunnalla on suuri yhteiskunnallinen merkitys. Matti halusi, että TUL ja TUL:n urheilijat menestyisivät, että järjestöissä olisivat kaikki lajit mukana. Tähän liittyy tarina, joka kertoo Matin oivalluskyvystä ja huumorista. Hän halusi, että TUL ottaa kaikki lajit valikoimiinsa. Hänen mielestään muun muassa golf ja tennis, jotka täällä mainittiin, ovat liian hienoja lajeja annettavaksi vain porvarien harrastaa. Silloin joku TUL:n liittohallituksesta kysyi, että pitääkö meidän todella hyväksyä myös amerikkalainen jalkapallo. Matti vastasi siihen nopeasti, että otetaan vastapanoksi venäläinen ruletti.
Osmo Heikkala on täällä paikalla. Hän tietänee, onko tarina tosi. Puhuin nimittäin tuosta tullinajasta pitkäaikaisen varapuheenjohtajan, lapsuuden aikaisen ystävän ja luottomiehen Osmo Heikkalan kanssa. Osmo totesi minulle, että Mattia parempaa puheenjohtajaa ei ole ollut, eikä todennäköisesti tule. Hän oli urheilujohtaja, jota kuunneltiin ja kuultiin. Yhdessä nämä kaksi miestä huolehtivat myös siitä, että TUL:ssä siirryttiin luulosta luottamukseen. Näin Osmo se minulle suoraan siteerattuna kertoi. Matti oli Osmon mukaan Jukka Unilan ohella kansallisen urheilu- ja huippu-urheilun voimatekijä. Omalta osaltaan hän oli edesauttamassa myös monen TUL:n huippu-urheilijan uraa. Mattilla oli hyvä suhde sekä heihin että tavallisiin työntekijöihin TUL:ssä. Ja tukenaan puoliso Hilkka, joka oli TUL-aatteeseen urheilijana myös kasvanut. Myös Salibändiliiton toiminnan Matti ehti myöhemmällä jällään nostaa kukoistukseen. En tiedä, kuunteliko teistä kukaan viime kesänä, mutta kesällä tuli Ylellä tähän Kivet hakatut-sarjaan liittyen ohjelma, jonka tekivät siis Arto Teronen ja Jouko Vuolet toimittajat Matti Ahteesta. Siellähän on suomalaisia vaikuttajia käsitelty ja ennen kaikkea urheilutoiminnassa mukana olleet. Se on mielenkiintoinen ohjelma. He kävivät hyvin monipuolisesti läpi Matin uraa siinä ohjelmassa, mutta jos hän haluaisi luonnehtia jotenkin sen niin tiivistettynä sen ohjelman, niin Matti oli heidän mukaansa sosiaalisesti lahjakas, luonnonlapsen kyky kääntää asiat hyväkseen, taitava ja valveutuneet, suhteet SVUL:ään erinomaisella tasolla, jääräpäinenkin, mutta asioita syntyi. Että kyllä tämä toimittajan luonnehdinta varmasti aika pitkälle paikkansa pitää. No, Matti löysi tien, mutta tien löytäminen ei riitä. On mentävä kulkemaan. Matti lähti omalle tielleen Oulusta ensimmäisen kerran lähtiessään Työväenakatemiaan ja sitten pitkälle matkalle äänestäjien lähettämänä ensimmäisen kerran vuonna 1970. Hän ehti toimia politiikassa Oulun kaupunginvaltuutettuna, kansanedustajana, eduskuntaryhmän puheenjohtajana, puolueen varapuheenjohtajana, ministerinä ja eduskunnan puhemiehenä. Matista tuli valtiomiestasoinen vaikuttaja hyvin nopeasti, mutta hän ei kuitenkaan koskaan unohtanut tätä syntymä- ja kotikaupunkiaan. Se näkyi monissa päätöksissä aluettamme tai kaupunkiamme koskien. Otan tähän esimerkiksi yhden, ja se oli ehkä merkittävin Matin saavutuksista nimenomaan tähän kaupunkiin liittyen, nimittäin kaupunginjohtajan vaali vuonna 1974. Matti halusi Ouluun uuden terveen kehitysvaiheen ja ymmärsi, että kaupunginjohtaja piti hakea ulkopuolelta. Hänellä ei ollut ensimmäisen kauden valtuutettuna edes neuvotteluvaltuuksia, kun hän houkutteli entisen kansanedustajaystävänsä Mikkelin lääninhallituksen sosiaali- ja terveysosaston päällikön Ilmo Paanasen hakemaan paikkaan. Vaiheet olivat moninaiset, mutta niin kävi, että Ilmo Paananen valittiin sitten Oulun kaupunginjohtajaksi, ja kun Ilmo jäi eläkkeelle 17 vuotta myöhemmin arvostettuna kaupunginjohtajana, kaupunkineuvoksena, Oulusta oli kehittynyt maamme johtava elektroniikkateollisuuden keskus, eikä vähiten sen takia, että kaupunginjohtaja antoi hänelle tälle hankkeelle henkilökohtaisen erittäin vahvan henkisen tuen. Ilmo Paanasen aikana rämettynyt hallintokulttuuri tässä kaupungissa vaihtui läpinäkyvyyteen ja tuhlailu talouskuriin. Hänen aikanaan Oulu otti paikkansa koko pohjoisen Suomen kiistattomana keskuksena, Suomen ainoana oikeana valtakunnan osakeskuksena. Ja toivon sydämestäni, että oululaiset päättäjät ja myös työntekijät kunnioittaisivat tätä Ilmo Paanasen korkealle arvostamani kaupunginjohtajan perintöä ja pitäisivät siitä huolen. Matti oli valloittava persona. Kun hän puhui kanssasi kahden kesken, tunsit, että juuri sinä olet se kaikkein tärkein ihminen. Kun hän tuli tilaisuuteen, jossa ihmisiä oli olla enemmän, hänen persoonansa valtasi koko tilan eikä jättänyt ketään kylmäksi. Neuvottelijana ja yhteisten ratkaisujen etsijänä hän oli mestari. Esimerkillinen, taitava, poliittinen johtaja. Mutta hyvä Hilkka, hyvät Matin ystävät, tällä vuosituhannella teidän elämään tuli kaksi uutta ulottuvuutta, jotka merkitsivät teille molemmille äärettömän paljon. Toinen oli vapaa-ajan paikka Pertunmaalla ja toinen oli lapsenlapsi Okko. Matti huomasi nopeasti Okon hyvän pallosilmen ja ensimmäinen golfmailakin ehdittiin hankkia. On ilmeisesti ollut käytössäkin. Sen jälkeen kun Okko tuli maailmaan, olivat ahteiden joulukortit valokuvia, joissa Okko oli aina isovanhempien mukana. Kiitoksia niistä. Matti oli työväenaatteen sisäistänyt tahtoihminen, jota oli helppo kunnioittaa. Kun kysyin kerran Matilta, miten hän tiivistäisi asenteensa elämään ja politiikkaan, hän lausui minulle Mihaly Vaatsin runon, ei vielä riitä.
Minä arvioin niin, että se runo kertoo Matista kaiken, ja tämä väliotsikointi, joka mulla tässä puheessa on ollut, niin tuo kyseinen runo on muodostanut tämän minun puheeni rungon sillä tavalla. Mutta se kohta, jota Matti eniten siterasi, jota en ole vielä lukenut, enkä lausunut, kuuluu näin. Ei kaipaus hyvää riitä, sitä tahdottava on. Ei tahtominen riitä, tehtävä on. Mitä auttaa viileä järki, harkinta, aikomus? Enemmän tarvitaan tunne ja selvä tarkoitus. Ei mikä tahansa tunne, vaan haavat polttavat, kun kyselet, miksi toivot, elät, kärsit, rakastat. Lopetan puheenvuoroni kuitenkin säkeeseen Vaatsin toisesta runosta, kannatti tai ei. Se löytyy Hilkan kirjasta Inhimilliset tekijät ja varmasti sopii hyvin teidän yhteiseen elämään. Ei ole helppoa nytkään, ei tule koskaan helpompaa ja sittenkin elämä kannatti ja aina kannattaa. Hyvät läsnäolijat, parasta mitä yhteiskunnallinen johtaja voi jälkeensä jättää on seuraamisen arvoinen esikuva. Sitä Matti monelle meistä oli. Suuri suomalainen ihminen ja vahva poliittinen vaikuttaja oli ansainnut tämän seminaarin. Lämmin kiitos näistä muistoista, Kari Nenonen. On seuraava musiikkiesityksen aika. Pertti Haipola, Osmo Kaveri ja Silja Lassila. Olkaa hyvä, lava on teidän. Hey, dude.
lämmin kiitos tästä upeasta esityksestä teille. Matti Ahde-säätiö on tukenut muuten Silja Lassilaa hänen opintojensa alkuvaiheessa, ja koko tämä kolmikko tunsi Matti Ahteen ihan henkilökohtaisesti. Pertti Haipola oli tärkeänä ystävänä mukana Matti Ahteen vaiheissa läpi elämän, myös säestämässä vaalikiertueella, kuten tuossa jo kuultiinkin, ja soittamassa myös hänen häissään. Juurikin tuo hetki sitten kuultu Akselin ja Elinan häävalssi oli se valssi. Olin alkanut jo huolestua, pääsenkö lainkaan naimisiin ja perustamaan perhettä. Olin jo kolmikymppinen ja minun työtahdillani seurustelu tuntui lähes mahdottomalta. Sitä paitsi olin kovin ronkeli naisten suhteen. Näin Matti Ahde kuvailee muistelmissaan aikaa ennen Hilkka-vaimon tapaamista. Taisi kolahtaa kerralla kummallekin, sillä häitä vietettiin jo vajaa vuoden kuluttua ensi tapaamisesta. Uuden vuoden päivänä 1977, aivan tuossa vieressä Oulun tuomiokirkossa. Tämän tilaisuuden päättää nyt henkilö, joka kulki Matti Ahteen rinnalla yli 4 vuosikymmenen ajan. Kuulin eilen, että heidän ensitreffeistään tulee huomenna kuluneeksi tarkalleen ottaen 45 vuotta. Hilkka Ahde, olkaa hyvä. Täytyy sanoa, että todella vaikea nyt koota itseensä tässä. Vielä kun tuli yllätyksenä tuossa toi Akseli ja Elinan häävalssi. Mä oon itkenyt koko tämän ihanan tunteikkaan tilaisuuden alusta lähtien. Kuten tässä on tullut jo moneen kertaan todettua, niin Matti koki todella sydänjuuriaan myöten olevansa Oulun oma poika. Hän seurasi hyvin tarkkaa oululaisten taiteilijoiden ja urheilijoiden edesottamuksia ja saavutuksia. Ja erityisen onnellinen hän oli viime aikoina todella Helena Juntusen hienosta menestyksestä. Ja edellisenä syksynä 2019, niin Matti soitti Helenalle ja kysyi, että olisiko mahdollista, että Helena tulisi hänen hautajaisiin laulamaan. Helena oli vastannut, että hänellä on kyllä Matti ihan tämä syksy täynnä, mutta niin sitten vaan oli, että kun Matin hautajaisia ja muistotilaisuutta vietettiin, niin Helena oli siellä paikalla. Ja samalla tavalla näitä, ei ainoastaan TUL-urheilijoita, vaan kaikkia Pohjois-Suomen ja erityisesti Oulun urheilijoita Matti seurasi viimeiseen asti. Ihan viimeisimpänä hän jännitti Rasmus Karjalaisen, eli Tapio ja Irma Karjalaisen lapsenlapsen Rasmuksen hienoa uraa. Valitettavasti Rasmus nyt ei pääse huuhkaajien kanssa nauttimaan tästä Euroopan mestaruuskisoista, koska hän loukkaantui, mutta toivotaan hyvää jatkoa Rasmukselle, hieno poika. Ja sitten tietenkin kärpät. Matti kulki ylpeänä, kantoi ylpeänä sitä kärppätakkia, joka hänelle aina lähetettiin, ja olen ollut monta kertaa todistamassa sitä, kuinka se on se, nimenomaan se takki ja siinä oleva kärppä, niin on saanut ihmiset keskustelemaan. Juuri sellaiset, jotka on täältä Pohjois-Suomesta tai Oulusta kotoisin, ihan vieraat ihmiset saattavat tulla juttelemaan ihan tämän kärppätakin myötä. Sitten on todella 45 vuotta, kun Matin kanssa olimme ensitreffeillä, ja syksyllä tulee 45 vuotta siitä, kun eräänä kirkkaan kuulaana, kauniin aurinkoisena aamuna tulin syyskuussa tuonne Oulun rautatieasemalle. Ja Matti juurrutti kotiseutunsa rakkauden myös minuun. Minä olen ylpeä siitä, että olen täällä saanut mennä kihloihin, naimisiin, valmistautua ammattiin, synnyttää lapseeni, osallistua politiikkaan. Kaikki mun elämän tärkeimmät asiat on tapahtunut täällä Oulussa, lukuun ottamatta lapsenlapsen syntymää, mutta kaikki muut. Ja tämä rakkaus on mulla pysyvästi, että jos joku paikkakunta pitäisi valita Helsingin lisäksi, minne mä voisin muuttaa, niin se olisi varmaan kyllä Oulu. Matti oli niin oululainen, Oulun oma poika, että hän olisi halunnut, että hänet haudataan tänne Ouluun. Näin hän minulle kertoi, mutta viimeisellä viikolla Matille tyypilliseen tapaan, ihan viimeisinä päivinä, hän pyörsi tämän päätöksen.
koska hän ajatteli lapsia ja minua. Ja hän ajatteli, että on se varmaan vähän vaikeaa sitten täällä Oulussa käydä muistamassa häntä. No, Samuel Salmen avustuksella niin saimme hänelle hienon hautapaikan Hietaniemen hautausmaalta aivan meren vierestä, jonne poikani Timo teki minun mielestä todella kauniin hautakiven. Se meri oli kanssa tärkeä Matille, sen takia lapset nimenomaan valitsivat sen paikan, että jossa meillä oli pari vaihtoehtoa, niin tämä, missä oli meri ja aurinko paistaa koko ajan. Mä haluaisin tässä nyt kiittää taiteilijoita, juhlapuhujia ja Oulun kaupunkia tästä aivan mahdottoman upeasta, hienosta juhlasta. Ja kiitoksia tästä ihan käsittämättömän hienosta kunnianosoituksesta, joka Matille tuli, eli oma aukio. Mä oon aivan varma, että yhtä liikuttunut kuin minä olen, niin Matti sieltä pilven päältä onnellisena ja liikuttuneena on seurannut tätä tilaisuutta ja on kiitollinen tästä aukiosta. Kiitoksia teille kaikille.